Voiko viikossa pudottaa 10 kiloa painoaan? Toimittajamme Turkka Huhtala oli vapaa-ottelijoiden mukana matsia edeltävässä painonpudotuksessa. Multa irtos piilarikin nyt tässä hötäkässä. Hei, vapaa-ottelijat, ne on tunnetusti kovia jätkiä ja Turkalla on siis jäljellä vielä 6 kiloa pudotettavaa ja pahin edessä. Me jäädään tänne hoivaamaan Mikkoa. Katsotaan, mitä se tunteja kestävä saunominen ilman pisaraakaan vettä aiheuttaa. Painonpudotus on yksinkertaista, kun käyttää vapaa-ottelija Anton Kuivasen reseptiä. Hiilarit pois, ruoka-annokset pienemmiksi, rääkki päälle ja paria päivää ennen punnitusta loppuu syöminen ja juominen. Loput 6 kiloa hikoillaan saunassa. Oh, seriously? So Tim, you're gonna match against our guy Anton Kuivanen tomorrow. Yes. How are you gonna recover after this nightmare? Well, by a bit of practice and a bit of science, I have a specific regime of rehydration. So that involves kind of the right amounts of electrolytes, sugars, carbohydrates at the right times, the right volume. How much weight are you gonna gain back till tomorrow? I think probably 8 or 9. Niin, kohtalo hetki. Yes! 72.3. Woo! How heavy? 72.3. Oh yeah, it's good, man. 2 kilos left. Valitettavasti hikoilu hidastuu vähitellen. Nyt ihkasen. Mä voin hakea sulle tuolta keittiöstä jääpallon, voisi laittaa kielen alle. Helpottaa vähän oloa. Sitten jos jotain kylmää sais päähän ja tonne niskaan. Olisiko kylmä suihku vaan päähän? Kuuma suihku on kuitenkin tehokkaampi. Se haiduttaa nestettä kehosta. Ei tääkään tää hetku. Loppu aika kesken. Vapaa-ottelu on painoluokkaurheilua ja ottelijat pudottavat painollaan melko rankasti ennen näitä punnituksia päästäkseen oikean ottelupainoon. Tähän painovetoon on ollut tutustumassa myös Yleisradion toimittaja, hyvät naiset ja herrat, Turkka Huhtala. Kerrottakoon, että viime viikon perjantaina Turkan lähtöpaino oli 81,5 kiloa. Ja lopputulos on 70,6 kiloa. Annetaan raivoa tavoille. Täällä on nyt talo täynnä kovia kokeneita suomalaismiehiä. Mikko, ootko sä kunnossa? Joo, totta kai. Okei, niinhän se aina kuuluu tämä suomalaisen miehen. Lääkärin ei mennä, kun vasta toinen jalka haudassa. Mutta mikäs Turkka? Sä oot nyt käynyt läpi tällaisen vapaa-painijan 10 kiloa viikossa dieetin. Niin mikä se on se olo tolleen kisapäivänä sitten? Ehkä seuraavana päivänä se on itse asiassa yllättävän hyvä. Ja tavallaan vaikka niin kun on kaikki vedetty tyhjiksi, niin kyllä ihan hyvin voisi kuvitella, että seuraavana päivänä mennään ottelemaan. Kun otat kaikki hiilarit takas siinä, pikkusen hotdogia, niin mikä jottei? Tosiaan lähten. On kauhia urakka. Mieti, sustakin ottaisi 10 kiloa veistäisi kiinni. Mistä sen pois. ottaa? Niin, mäkin ajattelin, että mä oon niin hoikka, että tästä 10 kiloa pois. Ei jäisi mitään. Varjo korkeintaan. Mikä se on tää ihon skrapaaminen tossa? Sillä pidetään niinku ihohuokosia auki. Tavallaan kun sä hikuat, niin sehän peittää se hiki siinä päällä. Kun uuden hien tulemista, niin tällä sitten kato.
Kotonakin voi koittaa. Plussakortti. Nyt puhutaan oikein Pohjanmaata. Niin onkin Ristus. Notta, lähdetäänkö raiteille rikureeraan? Lähdetään Sampan rillille Seinäjoelle. Se on hieno rilli. Hei, pitää tekstittää tää ohjelma pian. Paljon sulla on paino siis nyt? Älä lähde. 81,5. Eli siitä mistä Kaikki tuli takaisin. Miten se painon palautus tehdään? Siinä esityksessä otetaan ripuilääkettä niin vattan pohjalle, tekee tavallaan niin tulupan tuonne. Ettei tuo veret läpitte. Voisi olla sullekin hyvä kun sulla on se paskatauti päällä. Ja sitten tarvisin jonkun tulupan tänne. Me voidaan laittaa lähetyksen jälkeen. Luosta. Oikein iskun päälle. Sitten nopeasti vaan hiilareita ja kyllä mä illalla sitten jo otin kaljaa ja pizzaa. Okay. Mites, onko tää teille tuttua? Miten te valmistaudutte? Painonpudotus ei ole. No sen verran mä voin painonpudotukset sanoa, että tuossa Jenkkisarjassa me tehtiin semmonen temppu ja haaste, että me vedettiin kaikki pullollinen laksatiivia ja sitten katsottiin, että kuka pystyy pidättelemään pisimpään. Eihän siitä tullut mitään. Jarppi pidätteli niin kauan, että niinku kuvauksen aikana ei tullut. Sitten lähdettiin kotimatkalle autolla, niin sitten pitkin hyttiä. Sitten oli vähän niin kuin tänään, että niin kuin tyttö kävisi pissalla. Niin. Hei, me halutaan kans tehdä temput tähän lähetyksen loppuun. Perinteinen PS-temppu. Tätä on treenattu pikkujouluissa ja koko pitkä syksy ja se alkaa olla hyvässä kunnossa. Kasa! Huomenna jatkuu eläinten täällä on Suomen luontosetä Ilkka Koivisto ja Nutsuneiden show alkaa siis huomenna sun TV:llä. Heippa!